Siinä on rata. Miten tuon pitää liikkua tuon? Julius, miten tuon pitää liikkua tuon kilppari, että sä pääset tuon radan läpi? Pitääkö jotenkin näin? Ne. Sitten kun sille voi antaa ohjeita, että liiku eteenpäin. Liiku eteenpäin näin monta senttimetriä. Sitten käänny vasemmalle. Tai käänny oikealle. Ja liiku taaksepäin. Niin mitä se pitäisi ensimmäisenä tehdä, että se pääsee tuossa radassa? Liiku eteenpäin. Liikkuu eteenpäin. Kuinka paljon? Kuinka monta senttimetriä? Mieti nyt tarkkaan, että missä kohtaa sen pitäisi olla. Ja se on se etureuna, mistä sen kannattaa mitata. Ai tää. Niin, kuinka monta senttiä se voi liikkua ennen kuin se törmää siihen seinään? Niin siitä pitää tulla hiukan takaisinpäin. 39. Mutta sitten jos se siihen kohtaan tulee, ja sitten se kääntyy tästä lähtee menemään, niin sitten toi on aika lähellä, niin pistää hiukan eteenpäin vielä. Sanotaan 45 senttiä, eikö se ole aika hyvä? Ai 45 senttimetriä. Jos se menee 45 senttiä eteenpäin, niin eikö se ole sitten aika hyvä? Mä voin ottaa siitä kiinni. Sitten se ei vielä törmää. Eikö niin? Tekee tää lideksi. Ei meidän tarvitse mitään jälkeen laittaa, kun muistat vaan suurin piirtein mihin se tulee. 45 senttiä, niin sitten se olisi suurin piirtein tässä. Niin. Mitäs sitten? Sitten kun se on siinä. Onko toi oikea vai vasen? En muista. No, kummalla kädellä sä kirjoitat, se on oikein. Se on vasen. Niin. Toi suunta. Joo. Kuinka paljon vasemmalle pitää kääntyä? Muistatko ne asteet? Mitkä on asteet? Kuinka paljon piti kääntyä, että se kääntyy semmoisen... Kuinka monta astetta piti kääntyä, että se kääntyy kokonaisen ympyrä? Sulla on suklaatakin naamassa. Et sä muista. 360 astetta on kokonainen ympyrä. 180 astetta niin se kääntyy niin, että se menee takaisinpäin. Eli puolet siitä pitäisi kääntyä. Onko liian vaikea? 90. 90. Eli 45 senttiä eteenpäin. Sitten 90 vasemmalle. Ei 90 senttimetriä. 90 astetta. Mikä on aste? Aste on niinku se kulma, että kuinka paljon käännetään. Tää on 90 astetta. Tämmönen on 180 astetta. Ja tää on 360 astetta. Eli me ollaan nyt käännetty 90 astetta vasemmalle, niin se osoittaa tonne päin. Mitäs sitten tehdään? Mennään vasemmalle. Tai eteenpäin, koska se nenä näyttää nyt tonne päin, kun se kääntyisi. Mennään. Mistä mä aloitan mittaamisen? No sun täytyy nyt kuvitella, että missä kohtaa se on nyt tällä hetkellä se. Tuosta aloitetaan. Siitä aloitetaan. Joo. Otetaan tosta vaikka semmoinen merkki siihen. Ota sormi pois vaan. No siinä nyt suurin piirtein. Alright. Ja mitä sitten sen jälkeen? Jonkun verran astetta tonne. Kuinka monta astetta? En muista sitä. Äsken oli 90 astetta, niin miten monta astetta nyt on? Ei 90 plus 90. Kun se äsken se tuli tähän, se kilpikonnasta se kääntyi 90 astetta näin. Tän verran. Nyt se tulee täältä ja kääntyy tän verran. Niin kuinka paljon se on? Onko se taas 90? Se on taas 90. Eli 45 eteen, 90 vasemmalle, 50 eteen, 90 vasemmalle ja mitä se viimeiseksi? Nyt se on tässä se kilpikonna. Katsoo tonne päin. Noin. Päästään maaliin, niin mitä vielä pitää tehdä?
No nyt ei haittaa, jos menee vähän pitkäksi. Mitä pitää vähintään mennä? 40 senttimetriä. 40 senttimetriä. No niin, tehdään semmoinen ohjelma sitten. Tai 45. Tai 40.